Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa pelataan Hardcore uutta yritystä. Ja nyt kun te mietitte, että hei, miksi mulla on kammaa ja leipää ja muuta. Niin joo. Mä oon pelannut tätä vähän aiemminkin. Jos te mietitte kuinka paljon, niin mulla on täällä talo. Että joo. Se mitä siinä kävi, niin se mun vanha kuvaus niinku sovellus. Se vähän crashaili sillä taustalla. Mä menetin kokonaiset 5 videoa. Se oli niin ärsyttävää. Mutta siis täällä meillä on nyt taloa. Täällä on vähän villagereita. Kämppää ja ullakkoa. Ja nyt kun te mietitte, että mistä villagerit, tuolla on kylä. Ja mulla oli liidiä. Joo. Sitten jos tätä maastoa katsoo, niin täällä on hieman tällaista aukiota. Ja tuolla on pillager outposti vielä. Nyt kun joku miettii, mistä mä näen spruset hain, niin tuolla on metsä. Sieltä mä kävin hakkaamassa niitä vähän. Että joo, semmonen alku. Ei tääkään nyt mikään hienoin talo ole, mutta ainakin talo. Ei ne varmaan sitten, kun varmaan aletaan tekee jotain. Musta tuntuu, että mä nyt mietin, että mä en varmaan ole lähdössä luoliin. Täällä mä kävin vähän niitä ihan pienen hetken kävin. Meillä on täällä vähän rautaa. 9 iron ingottia. Kun meillä on tässä villagereita, mä mietin, että mä voitais alkaa tekemään se iron farmi. Ja palataan sitten varmaan, kun se iron farmi on valmis. Siis musta tuntuu, että mä tein se iron farmi about jonnekin tonne noin. About tohon noin. Joo, siinä se on ihan hyvä paikka. Ei siinä varmaan palataan sitten, kun se on valmis. Okei, nyt me saatiin tätä osittain tehtyä. Siis meillä on tää ja se tappoalue. Siis kaikki näihin 4 kulmiin ja vois saada tällaisen iron golem-spawnauslustan. Mutta mulla ei ole vielä villagereita, joten tehdään nyt vaan tuohon yhteen kulmaan. Miten me tarvitaan vielä ne villagerit? Siis jos joku miettii, mä rakaisin tätä farmia ainakin ehkä about tunnin. Joo, ehkä about tunti mä sanoisin. Tunti tai 50 minuuttia. About. Nyt jos me rikotaan 1 vene. Ei perhana, hei. Mitä mä teen täällä? Tarvitaan tää takaisin taloon. Missä se 1 vene nyt tossa? Mutta sinä nyt kuule. Sinä mene veneeseen. Älä mene ulos. Mene veneeseen. Ai. Tää on hyvin tottelematon. Jes, jes. Okei. Me voitais kyllä nyt nukkua yö. Ennen kuin tänne spawnaa joku creeperi. Ja räjäyttää noi villagerit. Paitsi että justhan oli yö, niin mä en olisi ehkä kandinut ottaa se zombi sinne ensin. Pikku. Jos me otetaan nämä tänne ja ovet kiinni ja mennään farmille. Meillä nyt ei ole ylimääräisiä sänkyjä tarpeeksi. Sitten me saat sen tänne helpommin. Tehdään tää vähän eri tavalla. Mene alas. Mene alas. Please. Yes. Okei, toinen meni heti. Meidän pitäisi saada tää 10. Okei, toikin meni.
Tää menee yllättävän hyvin. Ja nyt meillä on meidän villagerit täällä. Mutta meidän pitäisi saada vielä zombi. Ja sitähän me ei voida tehdä vielä, koska ei ole yö. Mutta joo. Muuten tää on valmis. Vitsi mä säikähin tota. Toi olisi hyvin todennäköisesti tappanut mut, jos mä en ois shieldannut. Toi oli liian lähellä. Tässä on taas skeleton. Siis joo. Ja nyt täällä voi peittää. Se olikin aika lovi. Mutta joo, musta tuntuu, että seuraavaksi venata tulee yö. Ja nyt miksi me venattais, kun me voidaan tehdä jotain muutakin hyödyllistä siinä samalla. Meillä ei ole enää kovin montaa leipää, joten me tarvitaan joku ruoan lähde. Tässä on jo vähän sweetberry, jos nyt joku miettii, että mistä mä nekin hankin, niin spawnattiin tolliselle kuusimetsille, niin nappasin sieltä mukaan. Sitten meillä on täällä kiveä, ja meillä on täällä tikkuja. Meillä on itse asiassa aika paljon wheat seedejä. Jos me tehtäisiin ihan normifarmi. Siis niinku viljafarmi. Siis mä en tiedä, olisiko se hyvä tehdä tähän talon viereen. Mitäs sopisiko se tähän? Kyllä se varmaan ihan hyvin sopisi. Tehdään se vaan tähän. Ekana kuitenkin pistetään nämä vedet tänne. Ja tällainen ja siitä saan achievementti. Joo, mä en pikaksi mene rikki. Ehkä me tehdään vaan uusi. Okei, nyt tämän pitäisi olla valmis. Tänä tästä kyllä puuttuu, että voi vielä laajentaa, mutta meiltä loppu nämä siidit. Musta tuntuu, että kun me ei voida vielä zombikat tuonne farmiin viedä. Pistetään nyt, ei pistetä, kun etsitään näitä siidejä tällä. Koska ei meillä ole muuta tekemistä. Ja ennen kuin joku kysyy, miksi ne näyttää tältä, niin mulla on resource pack, että bees fancy crops, jotta nämä vaan niinku näyttää paremmalta. Ja siis se muokkaa kans, miltä nämä siemenet näyttää. Hui. Ei ollut kaukana. Me voitais kyllä vielä laajentaa sitä, koska meillä on ihan liikaa päivää vielä jäljellä. Meidän kuokka meni rikki. Sehän meni hyvin. Yö tulee kohta muuten. Voitais käydä istuttaa näin ja sit yrittää saada sitä zombi sinne häkkiin. Me ei saatu ihan kaikkia näitä täyteen, mutta nyt tulee yö. Joten me voitais nyt etsiä se zombi. Me saadaan edes joku Iron Farmi. Joo, kai me nyt venataan, että me löydetään jostain zombi. Meinasin just hypätä tonne. Pitää olla varovainen tonkaan oikeesti. Pitää ehkä vielä vähän tätä blokata. Ehkä en mä jaksa enempää.
Missäs meillä olisi zombi? Hui. Tuossa on muuten laavapuuli. Tostaan päästäis suoraan Netheriin. Pitäis saada zombi tänne. Elää. Joo. Toi on sitä vaarallisempaa puuhaa. Varsinkin ilman armoreita. Minun on pakko yrittää saada se vielä. Ui. Au. Tuotko tohon reikään? Sittenkin skeleton farmi täällä. Missä se zombi on? Sano, että se ei kuollut. Voi perhana. Joudutaan etsiä jostain uusi zombi. Tuossa on zombi. Jes. Nyt me saatetaan saada tätä. Okei, zombi. Tuppa tänne reikään. Jouduttu kun mä en sano. Ai. Ai. No skeletonit on niin ärsyttäviä. Multa loppuu leipäkin. Kyllä mä saan kyllä craftattua vähän lisää. Skeletoni ei ole tuu tänne päin. Jes, toi meni sisään. Nyt me voidaan mennä nukkumaan. Ja siitä menee viimeinen leipä, mutta onneksi me voidaan craftata vähän lisää vielä. Nää zombit kuolee. Mutta siis nyt me voidaan craftata vähän lisää leipää. Ei me tätä paljoa saada. On tääkin paljon parempi kuin ei mitään. Meidän pitäisi toivoa, että tää on kissa. Onko tää farmi nyt toiminnassa? Toi ei mennyt veneeseen. Hui, pitää olla varovainen, ettei toi kuule tuohon auringonvallaan. Se olisi hyvin ikävää. Miksi toi on muka kiinnostunut noista villagereista ollenkaan? Kyllä se ainakin pitäisi. Mä en ymmärrä miksei se mene siihen veneeseen. Ehkä mun pitää vaan mennä tarpeeksi kauas oikeesti. Jos mä menen vaan kauemmas. Jos se sit menisi siihen veneeseen. Jos mä tyyliin venaan täällä hetken. Menen tänne kauemmas katsomaan. Siis tää oli ihan hirveän työlästä tasoittaa näin isoa aluetta. Tuolta pitäisi vielä tasoittaa tollasta ja ehkä tästäkin vähäsen, mutta jos me nyt saadaan tää puoli ainakin toimintaan, niin sen pitäisi riittää. Olisiko se zombi nyt mennyt siihen veneeseen? Se ei mennyt siihen veneeseen. Kyllä ne villagerit ainakin niinku on siellä silti. Kysymys kuuluu, missä ovat kaikki ironkulerit?
Täällä on ironia. Tää toimii. Paitsi että täällä ei ole tarpeeksi hoppereita, koska meillä ei ole ollut tarpeeksi noita ironeita. Toivotaan, että tää nyt tuottaa sen verran, että me saadaan lisää ironia. Siis tää toimii. Ja hyvä veto. Nyt me saadaan ironia. Täältä pitää napata vähän chestia ja puuta. Craftata vähän lisää chestejä. Okei, nää chestit ei riitä. Pitää hakata vähän lisää puuta tästä. Nyt meillä on vähän puuta. Joten mennään alas. Siis tostahan meidän ei kannata mennä alas. Kannattaa mennä mieluummin täältä. Tänään on kuullut lisää ironkulomeita. Saadaan lisää hoppereita. 2 hopperia vasta. Pitää olla varovainen, kun tuossa on tuota laavaa päällä. Tässä on meillä collection-systeemi. Okei. Nyt meillä on rautakamaa ihan tarpeeksi. Siis täällä on jo aika paljon rautaa, yli stäkki. Vähän siis afkasin. Meillä on rautatuulit ja rauta-armorit. Mutta ei siinä sitten seuraavaksi voitaisiin varmaan rakentaa niinku lammasaitaus. Kyllä mä siihen varmaan ottaa jotain muutakin kuin lampaita, mutta varmaan palataan sitten kun se on valmis. Nyt mä saan rakennettu jonkinlaisen lammasaitauksen. Mä oon vähän briidaillut näitä täällä. Nämä briidaantuu ja nämä briidaantuu. Tulee paljon harmaita lampaita. Näitäkin voi briidata. Kyllä täällä on meiltä lehmää, että nahkaa ja lampaita villaan. Meillä on tässä searsit tehtynä. Täältä kaikki lampaan villat tänne. Miksi täällä on yksi vaalea harmaa? No ei se varmaan haittaa. Se on vielä musta. Joo. Ei siinä sitten tehdä varmaan sänkyjä. Ei mitä me tehdään sänkyjä? Ei me tehdä sänkyjä, kun jatketaan tätä farmia. Sänkyjä kiinni. Paitsi että tähänhän Iron Farmiin, siihen tarvii villagereita. Ja meillä ei ole villagereita, musta tuntuu, että meidän pitäisi rakentaa villager breeder ennen sitä. Joten joo. Ja jotta me saadaan villager breederi, siihen tarvii niihin reileihin vähän redstonea. Sitten musta tuntuu, että käydään vähän maineissa välillä. Joo, musta tuntuu, että meillä on nyt tarpeeksi tarvittava, niin samalla kun mä teen tätä Iron Farmia, niin mä löysin tästä vierestä aika ison luolan. Voitais käydä siellä nyt. Siis piti olla varovainen, että mä tiput tänne luolaan samalla kun mä teen sitä. Tää on siis yllättävän iso ja siellä on nyt timanttia. Samalla kun toi vesi valuu alas, voitais käydä hakea toinen vesi. Voidaan ton avulla aina päästä sisään ja pois tuolta luolasta. Helposti. Se on nyt about valunut. Onko se valunut loppuun asti?
Ja täällä on ainakin timanttia, rautaa ja redstone. Se on se, mitä me tarvitaan. Tuolla on zombie. 3 endermania. Mitenkaan pitää olla varoinen. Tuolla on timanttia. Tuollakin on timanttia. Kai varmaan mennä hakemaan noin timantit tuolta. Baby zombi, hei hei. 2 baby zombia. Mikä on tämä? Älkää pistäkö tällaista. Miksi täällä on 2 baby zombia? Nää on niin nopeita nää baby zombit, niin ne on häiritseviä. Täällä on ihan sikana mobeja. Meillä ei ole kyllä kovin paljon sinänsä ruokaa, että pitää niittenkin olla varoilla. Kaivetaan täältä ainakin tätä kultaa. Vähän. Tää on takkumisen tappaskeletoni. Pitää vaan mennä sille, että se ei pääse lyömään sua. Nyt tossa vaan 2 timanttia. Ja on toi silti parempi kuin ei mitään. Täällä on kuitenkin vähän lisää tätä. Ja tässä on muuten kans lapista. Heti inventori tänne. Tää alkaa tosi hyvin tää reissu. Ai. Tää on 3 timanttia. Eli mä saan Iron Pickaxe ja Enchantable. Iron Pickaxena, siis Diamond Pickaxena, koska meillä on 5. Kaksi skeletonia, hei. Olisikohan täällä vielä timanttia? No siis nämä lapikset mä otan, koska sitä tarvii enchanttaukseen. Miksi tossa on tollana? Tää jatkuu vielä kyllä. Tää redstone mä tarviin kanssa. Siihen villager breederiin. Se oli se syy, miksi mä alun perin lähdin tänne. Sitten me tarvitaan ehkä myös XP-farmi. Siis siihen, että me hyödytään enchantablesta mitään. Tulla timanttia lisää. Melkein hyppäsin just tuohon laavaan. Täällä on pakko olla vähän varovainen. Täällä on mineshaft. Täällä on aika paljon kaikkea. Mineshaftistahan saattaa löytyä helpot timantit. Täällä saattaa myös olla aika monta skeletti. Nämä tappaa toisiaan. Hyvä. Täältähän voi löytyä kans aika hyvin todennäköisyyksillä kaiken näköistä kamaa. Siis täällä cobwebillä me ei ainakaan vielä tehdä mitään. Mä en ehkä sitä lähde tästä keräilemään.
Mitäs täällä löytyy? Siis mistä me tultiin? Se on toi. Täältä tuu. Tuossa on timanttia vielä. Melkein menisin kävellä just ohi. Okei, tässä on paljon timanttia. Se on oikeesti paljon timanttia. Ne on 13 timanttia. Toi on oikeesti hyvä määrä timanttia. Sillähän saa tehtyä vaikka ja mitä. Tuossa on vähän laavaa ja... Onks täällä vielä lisää timanttia? Ei taida olla. Ehkä me lähdetään takas ylöspäin. Meillä on kuitenkin kulta ja redstone ja se mitä me tarvittiin sen villager breederiin. Paitsi täällä on muutama mobi täällä meidän takaisin menon matkalla. Mä vaan juokse ohi. Joo, mä vaan juokse ohi. Miksi täällä on 4 skeletonia? Nyt ei oo kivaa, nyt ei oo kivaa. Ai. Mä tekee oikeesti aika paljon damakea vielä. Se dia chestplate olisi kova. Täällä olisi kans ironia, mutta jos me saadaan se iron farmi, niin mehän ei tehdä ironia. Joo, ei mennä ylös äkkiä. Toivotaan, että ei kukaan seuraa meitä. Täällä on niinku keskiyö. Kiva ainakin se nähdä, että Iron kun meitä menee. Miksi täällä on tää Wanderin laama? On se on siinä sekin, mutta se on näkymättömänä. Ai. Mä ihan täynnä nuolia. Mä niinku ihan täynnä nuolia. No en mä oo niin täynnä, mutta aika monta nuolta musta on jo. Täällä on sota. Ai. Täällä on tällainen sota tällä ulkona. Mitäs sä myyt? Waterbotlella 1 emeraldi. Ei tää kyllä hirveästi mitään myy. Mä en tiedä kuka tekee yhtään mitään näillä tradeilla. Toi voisi olla ehkä ihan ok. Mä en tiedä miten mä teen Potion of Invisibilityllä. En mä kyllä tolla tee mitään. Ehkä mä teen sen kuitenkin henkiin, koska mä saatan ehkä tarvita sitä. Mä en tiedä mihin mä sitä tarvitsisin, mutta mä saatan tarvita. Name takia Sharsia. Nyt näistä timanteista me saadaan chestplate, niin me ollaan enemmän turvassa. Tehdään se. Ja sitten me saadaan timanttipikaksen. Noin. Nyt me ollaan jo paremmassa vaiheessa kuin se toinen hardcore. Otetaan tähän mobeja.
Mutta musta tuntuu, että meillä on nyt nää, niin voit sä rakentaa se breederi. Koska me saadaan villagereita. Niitähän sä aina tarvit, ties mihin. Ei siinä. Rakennetaan breederi. Meillä on tällainen. Tuo on 2 aironkulmia tässä noin ja sitten mennään nukkumaan. Tuon breederin pitäisi nyt olla valmis ja sen pitäisi toimia. Jos se ei toimi, niin mä en tiedä mitään, miksi se ei toimisi, koska mun mielestä mä oon tehnyt tuon täysin ohjeiden mukaisesti.